Valehtelette mulle. Älä valehtele. Ai nyt kännykkä sammuu nyt sen jälkeen kun sä enää... Näytä mulle lippu. Ai nyt se sammuu. Joo, just äsken se oli. Joo nyt sammuu. Joo, okei. Selvä. Ei kuule, et sinä tule tänne bussiin. Mä sanon joo, sulla on väärä lippu. Näytä, kyllä tää on video siitä, että sä valehtelet. Näytä mulle se lippu. Näytä sinä lippu. Näytä se lippu. Tää on julkinen paikka. Mä voin kuvata tätä tilannetta, koska te valehtelette. Mä pyydän teitä poistumaan. Te voitte ottaa, koska teillä ei ole lippuja, ymmärrättekö? Te otatte kuvakaappauksen jostain lipusta ja te valehtelette Allahista ja kaikesta täällä. Mä en ymmärrä minkä takia. Ei kuule, ei teille maksaa mitään, te menette ulos. Te maksatte seuraavalle bussilla. Että. Mä haluan, että te menette ulos. Mä sanoin jo monta kertaa, menkää ulos. Te tuotte ilman lippua tänne, nyt te tulitte ilman lippua, nyt te väitätte, että te haluatte maksaa. Äsken sä valehtelit, että sulla on lippu. Sun kännykkä ei sammunut, älä valehtele. Näytäpä mulle se puhelin. Anna mun puhelin, mä katson. Anna mulle puhelin, mä pistän sen päälle. Katsotaan, onko se sammunut vai ei. Mä sanoin, että mene ulos, ymmärrätkö suomen kieltä? Molemmat. Soita vaikka kytöt, mitä ne tekee siellä, joko mä maksan. Totta kai mä voin soittaa kytöt. Eli soitetaan poliisit tästä. Selvä. Soiteta. Totta kai mä haluan kuvata tommosia epärehellisiä ihmisiä, jotka ei voi maksaa omasta lipusta. Tytöt tulee, he on ottanut valokuvan omasta lipusta puhelimeen. Ja sitten näyttää sitä mulle täällä. Ja ei voi lähteä ulos useasta kehotuksesta huolimatta. Että tää on niin arkipäiväistä toimintaa. Että